Arvaa, sattuko olemaan maanantaisin kiinni, kun meikäläinen on täällä liikenteessä. Eli tää on se Forbidden City, eli kielletty kaupunki. Arvaa, ottako pattiin. Kohta lähden ryyppäämään. Hyvä syy ryypätä. Taas. Nää on sellaisia esiportteja, minne sisälle pääsee, mutta sitten todellinen kaupunki, niin sinne ei pääse. Tässä on ne kaupungin ovet. Pikkasen on jyhkyä. Helvetin paksu, näkyyks toi? Otsakeikka. Tässä on joku esipiha. Ei,